Eli, no niin, nyt se aloittaa. Eli nyt pitää koittaa katsoa kameraa. Niin. Eli siis tää on Heavy Metal Noob ja Otuska ja meidän channelin remake. Eli nyt lähtee 2013. Yritin sanoa jotain. Ehkä. Vaan sitä haluan todeta, että te olette nyt varmaan niin kaikki todella surullisia. Että me poistettiin videot. Poistettiin kaikki meidän vanhat videot. Te olette nyt varmaan kaikki niin tosi pettyneitä. Musta tuntuu, että me ollaan enemmän pettyneitä. Mut joo, eli tästä lähtee meidän remake. Eli me päätettiin, että me tehdään joka viikko yksi video tavalla tai toisella. Ne ei välttämättä ole enää kaikki pelivideoita. Saattaa tulla tosi paljon tavaraa siitä, että niin ylipäätään elämäntilanteesta, musiikki, pelit, vittu kaikki. Koko paketti. Sen lisäksi, että meillä on uusi maskotti. Joo. Meidän maskotin nimi on Otto von Weizerwein. Otto von Weizerwein. Se täytyy kirjoittaa ylös, että me unohdetaan. Meidän täytyy muistaa, Otto von Weizerwein on meidän uusi maskotti. Mitäpä siihen sitten välttämättä lisäämään. Niin. Tää on oikeastaan vaan tää meidän ensimmäinen video. Tää tulee kohtuun raakana YouTubeen. Tästä lähtee. Tästä lähtee. Me pistetään nyt vähän kaikkea randomia, mutta yksi video viikossa minimi. Ja niitä tulee todennäköisesti enemmänkin silloin tai tällöin. Ja katsotaan, mitä me saadaan aikaiseksi. Ja ehdotuksia otetaan vastaan, se on jotain nyt. Laittakaa kommentteihin. Jotain. Jotain, moro. Mitä? Eli siis Ile tässä vielä moro. Ja Heavy Metal Noob toiselta nimeltään. Editään ihan vitu hämärää, mä tiedän, että mä pälyilen koko ajan ympärilleni ja se näyttää siltä, että mua ei kiinnostaa sitä koko juttu. Mut tää on hienoa. Tää on helvetin hienoa. Mun mielestä on hienoa, että me saatiin poistettua ne vanhat jutut ja se, että me aloitetaan kokonaan uudestaan tää tällä kertaa niin, että me oikeasti panostetaan tähän. Se oli viimeksi ihan taas mä vittu pälvelen ympärille, niin se oli viimeksi ihan helvetillistä sähellystä ja musta tuntuu, että se tulee olemaan sitä edelleen. Mutta tällä kertaa niin, että me panostetaan siihen meidän säheltämiseen. Jos teillä tosiaankin tulee jotain ideoita siitä, että mitä te haluatte nähdä tällä channelilla, mistä te haluatte keskustella, antakaa palautetta. Toinen juttu mikä on, niin jos te haluatte gamertagejä liveen tai jonkun tietyn pelin account-nimiä tai Steam-accounttia tai mitä vaan, niin niitä voi aina kysyä. Me ollaan ihan pikkutekijöitä tässä jutussa, tää on edelleen harrastusta. Ja en mä näe mitään syytä siihen, että minkä takia te ette esimerkiksi voisi tulla pelaamaan meidän kanssa. Se ei tarkoita, että teidän pitää liittyä niihin meidän videoihin, ei tietenkään. Ei me kaikkea kuvata, todellakaan. Mutta totta kai seura kelpaa aina. Ei mulla oikeastaan muuta, että vittu hauskaa uutta vuotta. Sitten on mun vuoro. 2 metin yhden ajan jälkeen tuolla noin, joka vei mun sanottavat asiat tästä näin. Ja aluksi vielä keskeyttää mut, kun mä oon sanomassa, että joo, tää on hyvä, ei nauhoiteta enää. Sitten se vielä kertoo ne itse, ennen mua, tässä ihmetsilmissä. Sitten mä näen sen sivusilmällä tässä näin, kun se tanssii tuolla sen huoneessa. Niinku... Tää koko talo on mun. Ei oo, tää osuu muitakin. Että siinä vähän paha. Sitten mä en sanoisi pitää sitä maskottia tässä videosta, tai tässä videopätkässä. Vähän potuttaa semmonen. Se vaan omisen tuolla, tyytyväisenä nyt hymyilee siellä. Mutta ei mulla tässä tosiaankaan ole muuta lisättävää ton yhden ajan teksteihin. Muuta kuin että, jos nyt, mä nyt tiedän, siellä on ehkä vielä yksi ihminen, joka haluaa smaittaa. Ainoa ihminen, joka on lähettänyt meidän kanavalle viestin, niin kuin pyytää jotain. Pyy smaittia. Yhden videon mä pistin lisää. Enempää ei kyennyt nauhoittaa. Meinaan se on nykyään niinku sellaista paskaa se peli mun mielestä, että mä en oikeesti. Se menee hermot niin lujaa, ei mitään rajaa. Että sitä ei pysty enää oikeastaan pelaamaan, mutta jos sit jotain muuta tulee vielä mieleen, niin ilmoitetaan. Hyviä päivänjatkoja. Ei hyviä uusia vuosia, saatana.